Maanantaina 18.6.1946 sotasyyllisyysoikeus tuomitsi 13 artiklan mukaan 8 henkilöä. Risto Ryti virka-aseman väärinkäyttämisestä valtakunnan vahingoksi 10 vuodiksi kuritushuoneeseen. Jukka Ragnell virka-aseman väärinkäytöksestä 6 vuotta vankeutta. Väinö Tanner virka-aseman väärinkäytöksestä 5 vuotta 5 kuukautta vankeutta. Voiko vain 8 miestä olla syyllisiä? Olenko minä syyllinen vai en? Sen saavat tulevat polvet tutkia, jos asiassa mitä tutkimista on. Minä tein vain sen, mitä minulta vaadittiin, tai isänmaa vaati. Sen suhteen omatuntoni on puhdas, ja se takaa minulle rauhallisen levon. Mutta minä kirjoitan, ja taas kirjoitan, että ihmiset saavat tietää minun totuuteni. Pistäköön sitten vaikka kahleellakin seinään. Kyllä sekin kestetään.